Moro! Mä oon 9-luokkalainen Nikolas Vuoria ja tää on Tetissä sarja. Huomenta! Eka pitää päästä toimistolle Helsinkiin ja sit sieltä lähdetään Tampereelle kohti. Legendaarinen logi tämä Casey Neistat ja aloitti tuolla tämän. Sitä mä en tiedä. Et tiedä kuinka Casey Neistat? Kyllä mä sen aion tiedä, mutta mä en tiedä sen kameraa. Kyllä mä tiedä, että muuten katsotaan huomenna pelkästään Casey videot. Joo, kyllä mä niitä on katsottu. Ei jumala. Ei jumala. En oo niin. Sillä. Isä juttu. Nice. Toimiiko nyt? Mitä on täällä? Ei ku, joo tossa. Toimi, meni päälle. Ai meni, se meni. Meni. Lämmittää ton muuntun. Ai, eikö se lähtenyt päälle? Eikö vaan, nyt se käy. Two is. Ei käy. Tästä meni lämmin. Mysteeri. No oikein. Yeah. Kato, videoideat saa muutettua. Saadaan ilmastointilaitteen mysteeri sekä sit umpia parempi tettiläinen video. Kyllä. Turhaan tänne kysytään yhtään enempää ihmisiä täällä. Se tarvitsee huoltajat. Pipiikori. Vanha putki, mitä? Arista ei pysytä, että niin, se liikkyy sen läppä, mutta mitä ei tule ulos. Vaihtaa mukaan töpseli irti. Töpseli takaisin ei toimi. Jännä. Vaihtaa ei toimi. En mä hakee jostain glasulta kun lämmit. Meilläkin on, meillä toimistolla on niin kylmä, kun siellä ei lämpää patterit. Meillä on semmonen pikkuinen puhallus. Meillä on niitä kolme. Ai on. No miksi? No vai? Niinku, voi nero. Tosi hyvä. Oi vittu. Tää on ihan leija. Jais, laitatko päähän? Mitä? Aha, no niin, jes, mahtavaa. On. On, miten tää? Joo, hyvä. Hei, mä saan hiukset pois tieltä naamalta. Tero, tykkää. Tätä. Joo, ei. Oota, mulla oli tossa homma kesken, mut sit sä aloit tekee kontsaa ja mulla on vlogipäivä, se tiiä. Nyt on toimiva. Joo, mä oon tää päässä videolla. Toimii. Nyt on. On. Aika hieno. Hyvä lähtee. Sitten Nikolakselle? Joo. Ai irti. No mitä, kun sä haluut sit, jos mä lupaan? Ei, mä tarvitaan vaan eri uusikieltä. No kun jos sanon, Tero on tullut sitä ylipiöpisteen. Tänään mulla on 12 tuntia töitä. Jumalan kautta. Sä suostuu. Niin suostuu. Auttaa sieltä. Kyllä me mieluummin täällä olemme Marikalla. Tää on kunnon leikkipaikka tänne. Ollaan valmiina, me käyn. Näyttää ryöntöä. Check, check. Täällä on hyvä tunnelma. Mitä Tero, mitä Stian, kuuluu vähän hyvin. Kohta alkaa kuvaukset. Joona menee vessaan. Tänään me arvataan, että ketkä on sisarukset. Se on just näin.
jäit miettimään. Oliks tää nyt oikein? Oliks oikein? Ja tänään meillä on studiossa arvovaltaisena vieraana Suomen komiskeliinja ja Turun Food. Kiitos. Tänään meillä on arvovaltaisena vieraana Suomen suurin lätkätietäjä 8B Jerry. Ja ex-mini Santtu, nykyinen teini-ikäinen Santtu, Leevi Ikävalko. Mut mä mietin sitä, että ton ikäisenä... Kello on 12:15. Pääsin yhteen vaan. Oli yksi elämäni parhaimmista päivistä, kyllä sanoisin. Protuleirille ei vielä voita, mutta hyväksi kakkoseksi ainakin tulee. Kyllä on väsy. Kyllä on väsy. Mä heräsin tänään 7 aamulla. Mä katsoin eilen illan FC Barcelonan pelin, joka sit loppui silloin joskus 12:00 silleen, että mä nukahin joskus 1:00, nukuin joku 6 tuntia. Mä nukuin 6 tuntia, heräsin 7:00, 9:00 lähin toimistolle. Mä lähin liikenteeseen joskus 8:30. Joo. Toimistolla pakkailtiin ja alettiin lähteä siihen vähän 11:00. Sitten oli nuo automatkat, jolloin käytiin syömässä, sai safkattua hyvin. Sitten kans oli mahtava kuvauspäivä. Eli aamulla aika hyvän tahtiin lähdin liikkeelle. Kello oli jotain 1-2. Näin sinne päin, kun alettiin kasaa kamoja jo. Kello 5 taisi olla ekat kuvaukset ja sitten kello 8 ja toiset. Mä en enää muista, mutta luulen, että toiset kuvaukset alkoi 8:00. Ja loppuin silleen, että kerättiin kamat ja päästiin about siihen. Varttiin vaan 10 mais lähtee, josta sit suoraan tultiin tänne. Alun perin Stian oli ymmärtänyt, että vikat kuvaukset alkaisi joskus 7:00, jolloin meillä olisi kamat kasassa ja matkaa kohti jo himaan päin kello 9:00. Niin me oltais pysäytty matkalla johonkin safkaa tai jotain, nappaa vähän jotain sapuskaa, mutta sit
olikin näin myöhään. Ei sit. Mut heitettiin suoraan vaan tänne himaan, joka oli kyllä jees. Kello ei silleen oo paljon, että mitään aamuja. Kello sai vasta 12 vuotta ihan konahtanut. 6 tuntia yöuni aamusta iltaan töitä. Mut kyllä maksaa. Huomenna mä lähden toimistolle about kello 18. Mä menin sinne editoimaan ja vaan paskaa. Koska vaikka mulla on täällä hyvät puitteet editoida ja näin poispäin, niin se vibe ja se keskittyminen on ihan eri siellä toimistolla, koska sinne on mennyt niin tarkoituksella tekemään editoida. Ja sit se saa just tukea ja oppia ja opetusta samalla siitä vierestä kyllä, kun siinä on nää äijät. Vaikka mulla kyllä sanottiin, että mä voisin ottaa vapaata, jota mä en kyllä ota. Niin mä mietin, että onko tää vlogi tässä. Mut kyllä tää on tässä. Tässä oli niin paljon kaikkea ihan superkamaa, että tää vlogi oli tässä. Samaan aikaan mä en halua lopettaa tätä, koska sit mä tiedän, että tää superpäivä on ohi. Mä lopetan tänne. Mut kaikki kiva loppuu aikanaan ja kuitenkin uutta kivaa tulee ja taas eteen ja näin poispäin. Mä oon koko tän kuvaamisen ajan kattonut tätä näyttöä enkä tätä kameraa. Mut se ei nyt haittaa, koska mä oon ihan vitun väsynyt. Enkä jaksa edes sensuroida. Täältä näyttää Nicolas Vuoren ilman silmälaseja. Kiitos kun katsoit oikein sitä videon. Tykkää videosta, niin mä näen sun supportin mua, mun kanavaa ja mun tekemistä kohtaan. Ja heitä kommenttiin kehittämisen kohteita, ideoita, kaikkea. Kaikki risut ruusut sinne arvostan. Ei tässä muuta. Kiitos ja hyvää yötä mun puolesta. Tai milloin ikinä tätä katsotkaan. Ai mä oon luettanut. Pitäis mennä nukkua, nyt kamera sanoi, että akku, joten nyt on hyvä syy lopettaa.